Moi rakkaat katsojat, mä esittelen vähän näitä mun tavaroita. Ekaksi on tämmönen syntymäpäivälahjakortti. Lukee onnea 7-vuotiaalta Lumma. Ja siinä. Sitten on tämmöinen. Joo, tämmönen. Ihmeen peli. Ai niin muuten. Elias Kivi. Joo, mun nimi on Elias. Liimaa, tietenkin. Oi, kaikillahan on sitä liimaa. Pitäisi olla. Joo. Tihko. Katsotaas. Kattokaa. Joo. Mitä mä oon unohtanut näyttää teille? 1000 läjää Pokemon-kortteja. Ymmärrän. Ja leimaa. Joo. Tussi. Nyt pönttää. Joo. Pelikortteja, mitä mä oon pelannut lentokoneessa. Hei, Veny Batman. Ottakaa ihan hetki. Mä käyn hakemaan yhden jutun. Joo, mä kävin hakemaan nää mun labut. Tässä on eka. Ja tässä on toka. Se taisi olla siinä tää video. Heippa!